Minä olen Suomen ensimmäinen sokea Fortnite-pelaaja. Ainakin haluan uskoa niin. Mä treenaan tulevia assemblyjä varten. Assembly on mahtava tapahtuma kerääntyä yhdessä pelaamaan. Mun haave olisi päästä ensimmäisenä sokeana striimaajana assemblyille. Ehkä sekin on joku päivä mahdollista. Katsotaan, miten sokeana pelaaminen onnistuu. Tässä on minun käteni. Ja apukäteenä minulla on täällä minun assistanttini, joka käyttää tähtäintä tuolla varsinaisessa pelissä. Mennään katsomaan, miten me rakennetaan tuota Lego-maailmaa. 2V. Painavaa. 2 vielä liikutaan. Onko siellä tavaraa? Voi kerätä. Sun pitää antaa ohjeita. Tää video meni pilalle. Miten niin? No koska sun pitää antaa mulle ohjeita. Eetä. Ai pohjassa. Ei. Kerätään tavaraa. Noin. Mä yleensä Eetä. Mä tykkään käyttää noita nuolinäppäimiä. Voit vaihtaa nuolinäppäimiä. Okei. Mihin suuntaan mennään? Eteenpäin. Eetä. Hei. Stop. Jos te haluatte tietää, miten tää tarina kulkee, käykää katsomassa mun video, jossa mä voitan mun ensimmäisen Fortnite-ottelun. Sokea pelaa Fortnitea, nimellä pitäisi löytyä. Tulkaa kaikki assemblylle. Oikealle. Oikealle! Mun pitää aina välillä itselle sanoa, että mihin suuntaan mun pitää mennä. Vieläkö oikealle? Joo. Minä painan oikeaa. Väärä sormi kyllä, mutta... No. Kuoltiinko me? Ei vielä. Nyt juoksee suoraan siftipohjaan. Siftipohjaa! Missä on sifti? Paina vaan. Minä painan! Hyvä. Pois ja... Mitä Älä pysähdy. Ei saa pysähtyä. Juoksen! Spacea! No, hyvä. Stop. Stop! Vähän eteenpäin. Noin, stop. Noin. Tää on haastavaa tälle mun kartturille, mutta kyllä me aika hyvin ollaan opittu jo näitä kommervenkkejä. Jätä. Vielä. No. Jätä. Hän sanoi siis, että eitä. Missä kaikki ovat? Vasen. Kuultiinko me?